Maarit onkin. Kiitoksia kultamitalista Maarit, Oulu ja Suomi. Nyt seuraava erä, siellä myös kova nimi Suomesta Maaritin lisäksi. Siellä on Mika Pöyhölä, siellä on Arto, siellä on Panu, siellä on Roman, Sergei, Mihail, Mika, Pasi, Aleksandrs, Arto, Panu, Ullari. Kovia miehiä, kova erä. Ei saamari, kädet jäätyy. Puoltakaapa nyt hyvä Panu. Se on kuohunut pipa. Get into the water. Mikä veteen? Sinullakin kalan nelosrata pärjää hyvin. On jo vaan. Alkuerien kovat menijät Pöyhölä onko tämä kahden miehen taistelu? Katsotaan mikä veto Pöyhölällä. Kova mies, kovaa tulee. Mika Pöyhölä, hän ottaa, hän tulee rata 4. Mika Pöyhölä, talviuimari. Wow! Kolminkertainen heihuuto Mikalle. Hei!